Flash Wars jatkoa mun top 5 edullisia meikkituotteita videosarjalle, siis vihdoinkin. Ja tällä kertaa mä ajattelin esitellä mun edullisia poskipunasuosikkeja. Eli siis semmoisia poskipunia, mistä mä oon tykännyt tosi paljon, mut sitten myös mitkä on suhteellisen edullisia hinnaltaan. Ja kaikki nämä poskipunat on alle 15 euroa. Mä huomasin, että mitään näistä poskipunista ei mun mielestä myyä suomalaisissa marketeissa, mut kaikkia näitä pystyy tilaamaan joko suomalaisista tai ulkomaalaisista verkkokaupoista. Eli on niinku suhteellisen helposti saatavilla myös Suomeen. Eli jos sulla kiinnostaa nähdä mun edulliset poskipunasuosikit ja haluat samalla saada semmosia hyviä suosituksia, että minkälaisia poskipunia kannattaa ehkä ostaa, niin jatka katsomista. Aivan ensiksi, ennen kuin mä siirryn siihen varsinaiseen top 5 listaan, niin mä haluan antaa kunniamaininnan yhdelle tuotteelle, ja se on nämä Essensen Satin Touch Plusit. Jos on kattonut mun videoita aikaisemminkin, niin on ehkä huomannut, että mä tykkään näistä poskipunista tosi paljon, ja nää olisi varmaan tämän listan ykkössijalla, jos nää ei olisi mallistosta poistuneita. Mun mielestä näitä ei enää myy ollenkaan tai valmista ollenkaan, mikä on aivan kauhea juttu, koska mun mielestä nämä on parhaimpia markettiposkipunia ikinä. Näissä on niin hyvä hintalaatusuhde, mutta parasta näissä on mun mielestä tämän koostumus. Nämä on jotenkin tosi kerrostettavissa, tosi kevyitä, mutta nämä näyttää myös tosi luonnollisilta, hehkuvalta. Siis aina kun mä laitan näitä poskille, niin mun mielestä mä näytän jotenkin tosi raikkaalta ja fressiltä. Ja nämä ei niinku ollenkaan kuitenkaan korosta tekstuuria tai ole semmoisia shimmerisiä tai glitterisiä, vaan nämä on vaan, niinku tosi hehkuvan näköisiä ja tosi... Nämä näyttää vähän niin kuin siltä, että on tosi luonnollinen punastuminen, ei niin kuin, että se olisi poskipunaa poskilla, eikä nämä yhtään kuivia koostumukseltaan. Eli tosi paljon harmittaa, jos joku ei ehtinyt ostaa näitä poskipunia, ja mä toivon, että Essence joskus toisi nämä poskipunat uudelleen myyntiin just tässä koostumuksessa. Nämä on niin hyviä koostumukseltaan, mun mielestä kaikilla pitäisi olla mahdollisuus kokeilla näitä. Please! Sitten jos siirrytään siihen mun varsinaiseen top 5 listaan, niin siellä 5 on Sleekin poskipuna sävyssä Suede. Ja tän sävy on aika outo, tää on jotenkin aika jopa oranssin sävyinen, vähän niinku aurinkopuuterin sävyinen. Mut just tän sävyn takia mä tykkään tästä poskipunasta tosi paljon. Mun mielestä tämmösiä sävyjä ei oo oikeesti kauheasti poskipunissa, siis just tämmöstä niinku perusoranssia sävyä, koska aina välillä niin kuin kesällä ainakaan, niin mä en halua hirveän punaista poskipunaa, se ei mun mielestä sovi hyvin rusketuksen kanssa, niin mun mielestä tää sopii aivan ihanasti niin kuin just ruskettuneen ihon kanssa ja näyttää tosi terveeltä ja tosi luonnolliselta ja tosi jotenkin nätiltä. Mä en ole kokeillut mitään muita sävyjä kuin tätä sävyä, mutta ehdottomasti voisin kokeilla, mun mielestä sillä on aivan ihania sävyjä, toki korallia ja shimmerisiäkin sävyjä. Näissä on 8 grammaa tuotetta, nämä maksaa 6-7 euroa, mikä on tosi hyvä hinta mun mielestä. Ja näissä on hyvä koostumus, eli ehdottomasti voisin suositella näitä Sleekin poskipunia. Sitten listan 4. sieltä löytyy Colourpopin Super Sock Cheek poskipuna, ja tää on sävyissä Between the Sheets. Ja tää sävy on aivan ihana, tää on jotenkin semmonen kylmän, malvan sävyinen nude, ja tää sopii tosi hyvin syksyyn. Sen lisäksi mä tykkään tän poskipunan sävystä, niin mun mielestä tässä on aivan ihana semmonen erikoinen koostumus. Tää ei ole niinku ollenkaan semmonen perinteinen puuterimainen koostumukseltaan, mutta tää ei kuitenkaan ole semmonen kauhean voidemainenkaan, vaan tää tuntuu, joo se on koskettaa tähän, niin tää tuntuu tosi pehmeältä ja vähän niinku satiinimaiselta, mutta sitten kun tää levittää poskille, niin tää jopa vähän muuttuu puuterimaiseksi. Ei se myös niinku kuivaksi puuterimaiseksi, mutta ei ole niinku yhtään semmonen märän tuntunut enää poskilla. Tän pystyy levittämään suoraan vaikka meikkivoiteen päälle. Tää on tosi kevyt silloin kun tää levittää, mutta pystyy kerrostaan, näyttää tosi luonnolliselta, helppo häivyttää. Nämä maksaa 8 dollaria, eli noin 6 euroa. Ehdottomasti voisin ostaa muitakin sävyjä tästä Super Sock Cheek poskipunasta. Ja suosittelen, että kannattaa käydä kattoon Colourpopin nettisivuja, että löytyisikö itsellensä sopiva sävy. Mun seuraava edullinen poskipunasuosikki on Makeup Geekin yksittäiset poskipunat. Ja mä pidän niitä mun poskipunia tämmöisessä Mäkin paletissa. Tänään mä käytin tätä alempaa poskipunaa, mikä on nimeltään Spellbound, koska mä halusin semmoista nuden sävyystä, mut kuitenkin viileää poskipunaa, ja mun mielestä se näyttää tosi kivalta. Ja se on jännää, koska mä ostin nää noin 2,5 vuotta sitten, ja
silloin mä käytin nää tyyliin koko ajan. Mutta sitten kun mä oon saanut enemmän ja enemmän poskipodia, niin mä oon vähän unohtanut nää. Ja nyt kun mä aloin sitten etsiä semmosia hyviä edullisia poskipunia mun valikoimasta ja kokeilin näitä uudelleen, niin mä muistin heti, että miksi mä tykkään näistä. Siis näissä on niin hyvä koostumus, nää levittyy tosi hyvin, häivyttyy tosi helposti, näyttää tosi luonnolliselta. Mutta mun mielestä parasta näissä on se, että nää ei ole liian pigmenttisiä, että ne on tosi... tosi kevyitä ekaan kerran, kun levittää, että saa tosi luonnollisen levityksen, mutta sitten voi kerrostaa, jos haluaa pigmenttisemmän poskipunalevityksen, mikä tekee näistä aivan mahtavia, koska mun mielestä monesti poskipunat on liian pigmenttisiä, mutta nää ei ole todellakaan niinku semmosia kuivia tai semmosia ökkölejä, mä en vihaa semmosia kuivia, ei-pigmenttisiä poskipunia. Nää ei ole semmosia, vaan näissä on vaan niinku just sopiva määrä pigmenttiä mun mielestä poskipunaan. Nää on suht hintavia, että nää maksaa noin 10 €, mutta monesti aina välillä on alennuksia, vaikka beautypeiltä, missä näitä voi tilata. Voi joko tilata tällä lailla niinku yksittäisiä, tai sitten ne voi olla semmosessa kompaktissa mukana, ettei tarvi niinku laittaa tämmöisiin paletteihin. Ja näitä poskipunia on vielä niin monessa eri sävyssä, eli varmasti jokainen löytää itsellensä sopivan sävyn. Nyt on näin jäljellä mun 2 parasta edullista poskipunaa, ja siellä 2 on Wet n Wildin Color Icon poskipunat. Mulla on sävyt Apricot in the Middle ja Mellow Wine. Ja mä rakastan varsinkin tätä sävyä Apricot in the Middle, mikä on aika yllättävää, koska yleensä mä en hirveästi tykkää semmosista shimmer-poskipunista. Mut mun mielestä tässä on niinku sopivan verran shimmeri. Tää on vähän niinku semmonen korallin sävyinen poskipuna, missä on semmoista kultaista shimmeria. Ja tää näyttää aivan ihanalta poskilla. Siis ei näytä niinku liian juhlaselta tai yliampuvalta, mutta sitten kuitenkin semmoisena päivinä, jos haluaa jotain muuta kuin perus luonnollista poskipunaa, nude-poskipunaa, niin tää on aivan ihana. Tää näyttää hehkuvalta, kuitenkin luonnolliselta, levittyy tosi helposti, helppo häivyttää. Ehkä vähän puuterinen, mutta ei kuitenkaan mun mielestä mitenkään liian kuiva koostumukseltaan. Voisin kokeilla niitä muitakin sävyjä, mitä näistä on, en ole vaan saanut tähän mennessä mahdollisuutta. Näiden hinnoittelu on aika outoa. Amerikassa näiden hinta on joku 3 $, mutta Suomessa ne maksaa monesti noin 6-7 €, eli ehdottomasti kannattaa etsiä, että missä on edullisin hinta ja mistä voi vaikka löytää jotain alennuksia tai jotain, mutta suosittelen kyllä näitä Color Icon poskipunia, varsinkin tätä sävyä Apricot in the Middle. Mua! Elikkä mun edulliset poskipunat top 5 listan ykkössijalla on Milanin Baked Plus sävyssä Luminoso. En tiedä kuinka monta se yllättää, koska tää on niin hehkutettu poskipuna ja sen takia mä en olisi hirveästi halunnut laittaa tätä ykkössijalle, mutta tää on niin hyvä poskipuna, että ei mulla ollut vaihtoehtoa. Siis jos haluaa poskipunan, mitä voi käyttää milloin vaan, niin tää on ehdoton suosikki. Siis aina silloin, jos mulla on sellainen fiilis, että mä en halua laittaa mitään poskipunaa, että mulla ei ole yhtään poskipunafiilis, niin mä aina silloin tartun tähän ja tää näyttää joka kerta aivan ihanalta. Eli ehdottomasti semmosille, jotka ei vaikka tykkää kauheasti poskipunasta, niin kannattaa harkita tätä. Tää vaikuttaa, että tää olisi aika shimmerinen, mutta mun mielestä tää ei oo. Että tää on enemmän just semmonen hehku tuova poskipuna. Tää on vähän niinku nuo Essensen Satin Touch Plusit, mut nää antaa ehkä vähän enemmän hehkua. Ja varsinkin tää sävy Luminoso on tämmönen aivan ihana, vähän niinku korallin sävyinen. Siis tää on aivan mahtava poskipuna, varsinkin kesään. Mut jos tää laittaa tosi kevyesti, niin mun mielestä voi käyttää ihan syksyllä, talvella, keväällä. Ihan milloin vaan. Aivan mahtava poskipuna. Ainoa miinus tästä poskipunasta on tän hinta. Tää maksaa 10 €:stä 15 €, mikä on mun mielestä aika paljon edulliselle poskipunalle. Riippuen mistä ostaa ja löytääkö alennuksia, että mä oon muistaakseni ostanut tän joskus noin 8 €, taisi olla vähän alennuksessa. Eli suosittelen, että kannattaa etsiä alennuksia ja kannattaa tutkia, että missä tää on edullisimmalla hinnalla. Kuitenkin vaikka ottaa huomioon tän kalliin hinnankin, niin silti tää on mun mielestä paras edullinen poskipuna ikinä. Tässä oli siis nämä mun top 5 edulliset poskipunasuosikit. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Jos et ole vielä tilaaja, niin tilaa mun kanavaa. Jos tykkäsit tästä videosta ja haluat tämmöisiä videoita enemmän, niin laita ehdottomasti peukku ylöspäin. Aina pystyy myös jättämään kysymyksiä tai kommentteja sinne kommenttikenttään. Mikä on just sun
poskipuna, varsinkin edullinen poskipuna suosikki. Laita se sinne kommenttikenttään, mä haluan paljon suosituksia siitä, että minkälaisia poskipunia tai mitä poskipunia kannattaa kokeilla. Ei mulla muuta, nähdään seuraavalla videolla. Moikka! Tää on tämmönen aika perus. Please, tee näitä uudelleen, nää on niin hyviä oikeasti. Itse, miksi mä en saa pitää taukoja?